täällä sen nimi on Joni Aloksia. Terve. Me ollaan uuden videon pari. Mainosvideo. Miten mä nyt mainostan? No, sitä vaan, että livet, kännittä livet alkaa taas 1. maaliskuuta 2024 kello 20:00. Joo. Silloin mä palan takaisin liveiden ääreen. Ja joo. Liveiden ääreen tosiaan palailen silloin ja tosiaan 1. maaliskuuta. Ja se tulee kestää koko maalis, huhti ja toukokuun ajan ja kesäkuun ajan. Eli maalis, huhti, touko, kesä, kuu, 4 kuukautta tulee kestää livestriimi. Ja joo. Ja. Näin on. Eli tulkaa mestoille 4 kuukautta aikana joka päivä, paitsi huhtikuun 13. ja 27. päivänä ei tule kännykkä liveä ollenkaan. Et siinä on jotain muuta puuhaa, mutta joo. Nämä oli vaan sellainen mainostusvideo vaan, että livet alkakoon taas maaliskuussa 1. päivänä kello 20:00. Eli 8:00 illalla alkaa YouTube livet. Et juu. Näin on. Äänestä mainostelemaan täällä. Et joo. Ja kannattaa liittyä Telegram-kanavalle. Joo. Mä voin laittaa vielä tämän videolle linkin, jotta pääsette Telegrammiin. Joo. Mutta tulkaa mestoille ja laittakaa chattia vaan. Ja joo. Näin on. Mulla on vielä viikko ja 4 päivää lomailla liveistä. Et viikko ja 4 päivää. Eli tämä viikko ja sitten vielä seuraava keskiviikko saakka. Aina torstaihin saakka. Että no, joo. Mut joo. Tää oli tämmönen mainostusvideo. Että livet alkaa tosiaan maaliskuussa ja kestää 4 kuukautta ja joo, heinäkuussa ei tuo ollenkaan liveitä ja mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä sommo.
Tilaa kanava helmikuun kunniaksi. Ei se maksa mitään. Se on täysin ilmaista ja hyvää helmikuuta kaikille. Tilaa kanava. Ei, et mene mitään. Tilaa kanava. Joo.